Moikka ja tervetuloa Ranteessa kanavalle. Tänään unboxataan triplapaketti Italiasta. No niin, katsotaan mitä täältä on tullut. Yllättävän pieni paketti, noin niin kuin kolmelle kellolle. Elikkä tämmönen kolmen kellon kokoelma. 1, 2 ja 3. Tsekataas mitä täällä on sisällä. Okei, tää on tämä mustataulunen versio. Elikkä Vertigo Tornante kello kyseessä ja tämmönen italialainen mikrobrändi. Tämähän on ollut mikrobrändiksi aika pitkäänkin ollut. 2014 tullut ensimmäinen Diver One-malli heiltä ja kuitenkin niin kuin yli 5 vuotta, niin se on mikrobrändillä aika pitkä aika. Monta eri mallia tullut siinä välissä. Tämä Tornante on tämmönen megakvartsi, vintage racing henkinen. Ja oikeastaan se, millä itse lähdin tähän matkaan, oli se, että tässä oli niin kuin todella paljon ominaisuuksia hintaan nähden. Tämä ei ollut mikään kallis kello. 150 per kappale Kickstarterissa. Kolmen kampanjan vielä pikkusen lisäale siihen. Ja niin kuitenkin on tämmöinen vintage-henkinen cushion case-tyyppinen kotelo. Safiirilasi, 100 metrin vedenpitävyys, megakvartsikoneisto Seikolta. Niin mun mielestä aika kivasti ominaisuuksia rahalle. Tsekataan toimiks tää. Jes, sieltä löytyy tämä mekaaninen sviippi sitten, mikä megakvartsissa yleensä on. Äkkiseltä ei nyt ihan kauhean tuntunut rannekekkaan, vaikka on todella edullinen hintasekseen. Että tuo cushion case tekee tuosta kellosta aika ison kokoisen. Tämä ei ollut kuin 41 milliä halka sieltä. Mutta sitten jos vertaa vaikka tuohon Höglundin Sunnin kelloon, niin se tuo heti niin kuin tietyllä tapaa sitä kokoa sitten tuo levenevä runko tuolla ympärillä. Tekee erilaisen tyyli. Myöskin megakvartsi tämä kello sitten. Tsekataan noita muita värejä. Tämä oli kuitenkin kiva. Mä en edes muistanut, että täällä tulee messiranneke matkassa. Kiva lisä. Okei, täältä tulee tämä sininen. Jes, aika kiva. Tässäkin on punaiset viisarit. Ja sitten tosiaan tämä viimeinen, joka pitäisi olla aivan. Tämä on tämä ruskea taulunen. Ja tässä on kivasti keltainen, tuommoinen pikkusen poikkeava sävytys. Keltaiset viisarit sitten tuolla ruskean taulun kanssa. Aika kiva yhdistelmä tämäkin. Itse asiassa saattaa olla kyllä oma suosikki, mikä näistä jää, koska en mä näitä kaikkia kolmea itselle kokoelmaa, vaan osa näistä jatkaa sitten matkaa. Mutta otetaan tuosta muovit pois. Itse asiassa tosi kiva. Tuossa on heijastuksen esto tuossa safiirilasissa. Tuntuu olevan ihan helposti luettavissa. Ja no, indeksit kivasti kimaltaa tuolla sopivassa kulmassa. Ei ollenkaan hullumpi. Tsekataas muutkin. Sitten tuo messi vielä tuolta. No ei, tämä on ihan mielenkiin kokeilla, koska mulla ei ole messiä koskaan ollut rannekkeena, niin se, että minkälainen tämmöinen on käytöltään. Kehuat, että nämä on yleensä todella mukavia. Jännä nähdä. Okei, tässä on nämä värivaihtoehdot. Aika kivoja värejä. Siis tykkään tietyllä tapaa kaikista. Musta on ehkä tietyllä tapaa perinteinen ja tämmönen niinku, toki menisi helposti kaikkeen tyyliin, mutta itse asiassa tuo ruskea on todella kiva, pikkusen erilainen. Mä tykkään tuossa keltaista viisarista, sekuntiviisari ja sitten noiden pikkutaulujen viisareina. Sitten taas sininen, niin aika kiva. Mä luulen, että tämä toimii vähän tämmönen sunburst-tyyppisenä. Auringonvalossa kivasti heijastaa. Vaikea sanoa, mikä näistä on oma suosikki. Kertokaapa, mikä teidän mielestä on paras väri.
Olisi kiva kuulla, minkä jättäisitte itsellenne, mitkä lähtee matkaan. Kokeillaan ranteessa näitä. Ranne ehkä vähän jopa liian pitkä itselle. Saisi olla varmaan lyhyempi, mutta aika mukavasti istuu. Tämä oli 47 mille muistaakseni tuu lak-to-lak pituus, eli kuitenkin pysyy hyvin, ei tuu yli ranteen. 41 milliseksi ihan massiivisen kokoinen tuon cushion casen kanssa, mutta mukavasti istuu. Sitten kun on tuommoinen megakvarsin, tämä on kuitenkin kevyt ja riittävän ohut. Katsotaan sitten toisella videolla tarkemmin speksejä ja sun muuta, mutta aika kiva. Tämä unboxaus on aika lailla tässä. Tosi kivan näköisiä väriyhdistelmiä. Kertokaa kommenteissa, mikä on teidän mielestä paras väri, minkä jättäisitte itsellenne. Seuraavalla kellovideolla palataan tämän kellon arvosteluun. Näiden lopullisen arvosteluun päästään sitten hieman myöhemmin. Ainakin sen yksilön, minkä jätän itselleni. Ja mä luulen, että kaksi näistä lähtee aika nopeaa liikkeelle eteenpäin. Ja hei, jos pidit videosta, paina sitä tykkää-nappia ja tilaa kanava. Moikka!